Istukaa. Elffiinit heiluttavat meille. Heilutetaan mekin takaisin. Teidän kaikkien avulla joulunvietto voi pian alkaa. Katsokaa, mikä täältä tulee. Kuusi. Se on pienikin kuusi. No mutta laitetaanko kuitenkin kynttilät palamaan? Odotapa. Sytytetään yhdessä. Yhdessä se on paljon hauskempaa ja jokaista tarvitaan. Niin, ja kaikki lapset ja aikuisetkin auttavat. Hyvä. Huoletaan yhdessä joulun henki alkavaksi. Minä lasken 3. 1, 2, 3. Joulu on ihmeellinen. Kohta vastuutaan. Oi oi. Onko täällä kilttejä aikuisia? Entäs karhuja? Kilttejä lumihiltoneita? Mitenkäs on Neptunuksen väen laita? Onko täällä kilttejä delfiineitä? Kyllä, ne ovat olleet kiltteinä. Loistavaa, että tulitte kaikki apuun ja aikataikapallo löytyy. Aivan oikein. Nyt me laitamme pallon laukkuun. Laukun kiinni ja lähdemme yhdessä käsineulaan. Me heitämme sieltä pallon taivaan korkeuksiin. Näin me teemme. Sieltä pallo sitten kuuna paistaa taivaalla, vaikka oikeasti me tiedämme, että se on sinun aikataikapallosi. Kyllä. Tässä vielä ripaus joulun taikaa teille kaikille. Muistakaa tämä seikkailu, kun näette kuun loistavan taivaalla. Ja muistakaa lapset, jouluaattona tavataan. Annetaan vielä delfiineille isot aplodit. Ja Neptunuksen kansalle ja pienille munekutaleille. Hei vaan!